Nettivimitässä, hei, tänään mä kokkaan semmoisen suolaisen kesärahkan. Tää kesärahka on semmoinen virkistävä vaihtoehto vaikka jäätelölle. Rahkaan laitetaan ensiksi vähän kermavaahtoa. Mä oon täällä valmiiksi jo vispilöinyt vaimoannoksen tätä. Näin. Ja mä laitan tänään ton rahkan sijasta tuorejuustoa. Mä oon valinnut tähän tällaista savuporo tuorejuustoa, joka tuo semmoisen hyvän maun tänne rahkaa. Ja se semmoinen suolaisuus tulee sitten tästä, että tää käy vaikka välipalaksi. Noin. Toinen hyvä vaihtoehto tuorejuustolle olisi esimerkiksi toi yrtit. Yrtit sopii hyvin kesää. Ne on vihreitä ja raikkaita. Sekoitellaan näitä vähän ensiksi keskenään. Noin. Ja sitten lisätään tänne vähän väriä tuomaan tätä punajuurilientä. Punajuuriliemi on ihanan pinkkiä. Voi naam, tää näyttää herkulliselta. Tänne laitetaan tää tänne sekasi. Tästä tulee ehkä elämäni paras rahka. Sitten mä lisään tänne noita mansikoita. Ne on semmonen oikein hyvä kesälisä. Täältä tänne näin. Mansikka. Noin. Laitetaan muutama. Ja sitten taas sekoitetaan. Ai nam nam nam. Mä oon ottanut mukaan tämmösen kivan tarjoiluastian. Kaikki on aina kivempi syödä, kun syöt oikein näteistä astioista. Laitetaan tää nyt sinne. Noin. Koko herkku mukaan. Eikö ookin ihanan väristä? Sitten mä laitan tähän päälle vielä vähän strösseleitä. Vähän näyttää ihan kuin olisi joku ihana jäätelöannos, mutta toimii oikein hyvä kesä välipalana. Laitetaan tuolta vielä tommosia kivoja sydämiä. Näin. Joo. Nyt olisi meidän kesärahkaherkku tässä valmis. Ja lähdetään maistelemaan. Tervetuloa tänne Nettimimmin kesäkeittiöön. Mä oon nyt tehnyt teille tommoista rahkaherkkua ja ideana olisi, että te saatte kaikki maistella sitä. Ja sitten pitäisi yrittää arvata, että mitä kaikkia aineksia siitä löytyy. Eli ottakaa vaan siitä ja alkakaa maistelemaan. Tää voi olla tämmönen uusi kesän hitti vaikka. Voitte haistella ja maistella ja miettiä, että mitä sieltä löytyy. Onko hyvän makusta? Mm. Vähän erilaista, miten mä oon yleensä syönyt, mut hyvää. Mitä sieltä löytyy? Mansikkaa. Joo, yksi oikein. Joo. Onko jotain punajuusta? Joo, on. Vähän erikoisempi. Sitten on rösseleitä. Joo. Se olisi helpoin. Mistä tulisi tuommoista kuohkeeta vaahtoa? Joo, hyvä. Sitten olisi vielä yksi. Siitä tulee se maku siihen. Niin kuin semmoinen vähän erikoisempi maku voi olla. Se voi muuten keksiä myös haistelemalla ehkä. Juusto. Se on joku juusto, joo. Se on vähän semmoista mitä voi levittää ton leivän päälle. Sulatejuusto. Joo, mutta siitäkin on vielä joku maku. Onko se jotain yrttisulta? Joo, löytyy. Yes. Elikkä nyt on kaikki. Sitten siellä on vielä lisäksi vähän semmoista savuporon makua, mutta yrttisylatejuustoa löytyy sieltä. Eli te keksitte kaikki maut. Mitä nyt annatte arvioksi tälle kesäherkulle? Tekisittekö itse? En mä en osais, mutta mä ehkä tekin. Okei, hienoa. Kiitos teille maistelijoille.